Tai sitten sinne seuraavaksi. Joo, minulla on tässä vielä tämän, niin kuin, taloustieteellinen kysymys, kun tässä on aika paljon puhuttu hallituksen taholta tästä vientiteollisuudesta, että kuinka tärkeintä olisi se, että vienti saataisiin vetämään tietysti monien tahojen, ja sitten nyt puhutaan tästä sisäisestä devalvaatiostakin. Mä sitten tutkin vähän, miten nämä kauppatasot, kun silloin kun 70-luvulla oikeasti on tehty esimerkiksi devalvaatio, silloin alijäämät on, kauppatasalijäämät on ihan toista luokkaa kuin nykypäivänä. Nythän ollaan niin aika silleen lähellä nollaa. Siis tämä kauppatasot on ollut ylijäämäinen sieltä 90-luvun lamasta lähtien niin aika rankasti. Ja nyt sitten tavallaan niin huudetaan sitä, että on, tämä on se keskeinen ongelma, että koska ei ole enää semmoista kauppatasojen ylijäämää. Jos kun tähän jotain kommenttia, sitten tietysti tavallaan mietitään se, että jos tämä on niinku semmoinen taloustieteellinen linja, jota ajetaan paitsi Suomessa niin muualla, että kauppatasojen taso pitäisi olla jatkuvasti ylijäämäinen, niin jokainen ymmärtää, että se ei ole mahdollista, vaan se johtaa tavallaan niinku devaluointikierteeseen, tämmöiseen ehkä sisäisen devaluation kierteeseen niinku monessakin muassa. Erittäin hyvä kysymys. Keskeinen kysymys niin kuin laajemmassa perspektiivissä liittyy kasvumalliin ja niihin talouspoliittisiin valintoihin. Suomessa ennen 90-luvun lamaa oli investointivetoinen kasvumalli, eli kotimarkkinoilla kotimaiset yritykset, julkinen sektori, valtio-omisteiset yritykset investoi huomattavasti enemmän kuin nykyään, ja tuota, politiikalla, kaikenlaisella talouspolitiikalla tuettiin investointien realisoitumista. Ja sen seurauksena, että kotimaassa luotiin tietysti velkarahalla jatkuvasti uusia tulovirtoja sinne investointien kautta, niin se johti siihen, että vaihtotase kääntyi sitten myös alijäämiseksi, ja ne kauppatase ja vaihtotase alijäämät oli tosiaan välillä aivan suuria, mutta se ei tietysti haitan, koska yksityinen sektori oli valmis kantamaan sen velkaantumisen. Eli jos katsotaan sektoritaseita, niin aina jonkun sektorin pitää olla alijäämäinen, jos julkinen sektori halutaan ylijäämiseksi. Ja näin ollen ennen tota lamaa se yksityinen sektori oli se alijäämäinen velkaantuva sektori. Sitten laman jälkeen paljon tietysti Nokian menestyksen myötä, mutta myös niin kuin talouspolitiikan suunnanmuutoksen myötä, kasvumallin suunnanmuutoksen myötä, ulkomaan sektori alkoi velkaantumaan Suomelle, mikä tarkoitti vaihtaa sen ylijäämään. Eli ennen se kysyntä pumpattiin sieltä kotimaista yksityisestä sektorista, sitten sen jälkeen sitä on pyritty pumppaamaan sieltä ulkomailta. Eli se taakka on niin kuin siinä mielessä muuttunut. Ja olet ihan oikeassa siinä, että jos kaikki taloudet yhtä aikaa pyrkii tähän vientivetoiseen kasvuun ja sen ylimääräisen kysynnän pumppaamaan sitä muusta maasta, niin siitä tulee tämmöinen kilpajuoksu pohjalle naapurin kuppaamisen kilpailu, jossa jatkuvasti yritetään omaa hintatasoa pudottamalla, omaa kysyntää hillitsemällä, tehdä luolle sellaiset edellytykset, että se kysyntä tyhjiä täyttyy sieltä ulkomailta, mutta valitettavasti globaalissa taloudessa niin kun lasketaan kaikki vaihtotaseet yhteen, niin saadaan tulokseksi nolla, eli siitä kaikki ei voi yhtä aikaa harjoittaa sitä politiikkaa menestyksekkäästi, vaan tuottaa todellakin Keynesin säästämisen paradoksin mukaan lopulta tilanteen, että kokonaiskysyntä globaalisti laskee ja mistä ei löydy sitä kysyntäpumppua sitten talouteen. Ja se on just se syy, miksi mä itsekin ajattelen, että tällä nykyisellä politiikalla globaalisti harjoitettuna pitkän aikavälin kasvunäkymät, työllisyysnäkymät on niin huonot, että mikään hallitus ei niin kuin leikkauspolitiikalla pysy ainakaan kahta vaalikautta, jos nyt sitä yhtäkään, niin hallitusvastuussa, mutta niin kuin aina pikkusen keventämällä rahoitusavustuksella oikealla ajoituksella, niin saattaa saada sen riittävän kasvusykäyksen, mikä voi pelastaa sen ainakin yksien vaalien yli. Mutta pidemmällä aikavälillä juuri toi, mitä sä kuvasit, niin se todennäköisesti tuhoaa tämmöisen politiikan edellytykset, mutta siinä vaiheessa, kun se tapahtuu, niin paljon pahaa jo ehtinyt tapahtua. Siksi olisi niin ennakoinen syytä tarttua näihin ongelmiin. Otamme seuraava puheenvuoro peräjälkeen, takana vasemmalla, edessä vasemmalla ja keskellä oikealla. Okei, eli siis sun vasemmalla ja meidän oikealla. Joo, näin puhemies. Okay. Kansalaisen menee parlamentissa keksineet. Tiina Sandberg, Korkean Uudenmaan piirisihteeri ja sen lisäksi aktiivinen monenlaisissa erilaisissa järjestöissä, esimerkiksi Vantaan asunnottomien
hyvinvoinnin tuki, joka järjestää muun muassa ruokajakeluita ja neuvontapalveluita Vantaalla. Ja sitten Helsingissä, Helsingin kaupungin asuntojen Hekan asukasdemokratiassa mukana monella tasolla. Tässä ei ole kukaan vielä nostanut esiin sitä aihetta, mistä toi Outi Alanko-Kahiluoto kirjoitti erittäin ansiokkaan blogin. Ja sama aihe on meikäläisen kestoaiheinen, joka naisten päivä, kun pyydetään kirjoittaa jotain, niin mä otan sen saman aiheen ja kirjoitan sen sitten kyvoisestakin talouspoliittisesta tilanteesta auki. Eli siis nyt näytän talouspoliittisten linjausten vaikutukset tasa-arvoon ja se, että sieltä puuttuu tämä tasa-arvo pyrkimys suorastaan koko ohjelmassa. Outi oli linjannut oikein hyvin siihen just tänne, että miten se iskee niin todella montaa kautta, tämä nyt suunniteltu hallitusohjelma iskee perheisiin, iskee etenkin naisiin. Ja mun mielestä tässä nyt on yksi sellainen poliittisen liikkeen rakentamisen ongelma, että jos mä nyt katson täällä ympärilleen, niin no kaikki naiset käsi ylös, onko meitä monta? Ei. Eli tämä on yksi iso ongelma. Jos ajatellaan sitä, että miten lempiaiheen myös SKDL aikoinaan jo loi tämmöisen todella voimakkaan ja dynaamisen joukkoliikkeen, niin sehän lähti hyvin pitkälti siitä, että niinku perhe ja naiset lähti liikkeelle. Ja mun mielestä se on niinku myös sellainen asia, johon meidän täytyisi tässä koko ajan palata ja miettiä, että miten me osallistetaan myös tähän toimintaan kaikki naiset. Koska se on ihan oikeasti sillä, että mitä sukupuolta edustaa ne päätöksentekijät, niin sillä on aika suuri vaikutus niihin päätöksiin ja siihen näkökulmaan, mikä niissä päätöksissä on. Niin, hyvät toverit. Minun nimi on Heikki Männikkö ja toimin EU-vastaisen kansanrintaman puheenjohtajana ja kansanäänilehden toimitussihteerinä. Eli siitä voitte luorata, kenestä on kysymys. Niin täällä Juha luki kirjeen, tämän vihreän kirjeen, jossa kirjeessään hän sanoi, että olennaisinta on poliittisen liikkeen luominen. Ja kyllä minä allekirjoitan tämän, että olennaisinta on poliittisen liikkeen luominen, koska alustaja täällä antaa sellaista vinkkiä, että olisi mahdollista se, että tällainen hallitus ei pysy kahta kautta pystyssä, että se tekee jonkun virheen. Ja minä olen toista mieltä, ei se politiikka ole enää samanlaista kuin se oli 20 vuotta sitten, että äänestäjät aina hyvittivät opposition ja sitten rankaisivat hallitusta, vaan se on ollut pitkän aikaa sillä tavalla jo, että eivät äänestäjät hyvitä, jos vasemmisto on oppositiossa ja sitten käy niin, että oikeisto pelaa huonoa politiikkaa, niin siitä olisi automaattisesti seurauksena, että ne hyvittäisi vasemmistoa. Ei tällä tavalla käy. Se on muuttunut sillä tavalla, että eihän tämän uusliberalistisen politiikan aikana, niin eihän vasemmiston politiikka ole yhtään kummallisempaa ollut kuin tämän oikeiston politiikka. Ja avustaja itse mun mielestä totesi sen toteamalla, että se saattaa jopa tämä finanssipolitiikka helpottua, eli hän antoi sellaisen kuvan, että ei sillä oikeastaan paljoa eroa ole tällä Sipilän hallituksella ja tällä vanhalla hallituksella. Se on vakava asia, jos näin on, ja näinhän se oikeasti on. Eli se, miten minä sanoisin sen, niin uusliberalismin aikana on tavallisen ihmisen elintason alentamisessa tullut suuryritysten kilpailukykyä lisäävä tekijä. Eli elintason alentaminen on saatu siirrettyä sillä alueella, jossa se ennen ei ollut. Ja ei meillä mitään keinoa ole politiikkaa muuttaa, koska työväenliikkeeltä puuttuu selkänoja. Ja silloin täytyy, jotka on hyväksynyt ne työväenpuolueet tämän uusliberalistisen politiikan raameikseen, niin sille täytyy luoda poliittinen vaihtoehto. Ei se tule itsestään sieltä rakennusliitosta eikä mistään liitoista. Se poliittinen vaihtoehto, vaan päinvastoin, kun olin äsken itse oman ammattiosastoni syyskokouksessa, niin nehän siellä hehkuttivat voimakkaasti tätä yhteiskuntasopimusta ja tätä mahdollisuutta selviytyä tässä nykytilanteessakin ja puolustivat vielä tätä uutta keskusjärjestöä tällaisena
neutraalina, ei työväenliikkeenä liikkeeseen sitoutunut ammattiliitto. Eli siis se on menossa mukaan tähän tällaiseen uusliberalistiseen politiikkaan entisä syvemmin. Ei muuta. Ei, Utter. Joo, Juha Utter edelleen. Nyt kun kerran asiantuntijapaikalla, niin tietysti minä kysyn, että mitä on niin kuin todellinen tilanne Suomen velkaantumisasteessa. Jostain syystä niin tulee väkisin sellainen tunne, että se täällä Suomessa on otettu nyt erinomaisen niin kuin, vaarallisena ilmiönä. Kuitenkaan mikään tilasto ei tue sitä Euroopan tasolla, että Suomi olisi jollain tavalla pahiten velkaantuva valtio. Ja kuitenkin tästä niin kuin, tähän nojataan näillä kaikilla säästötoimenpiteillä, että tämä on välttämättömyys, jotta Suomi ei velkaannu lisää. Ja tästä tulee niin kuin vähän erilaista tietoa ja mun älyni ei riitä niin kuin siihen, että mistä tosiasiassa on kysymys, niin voisiko vähän saada valmistusta. Voidaanko me tehdä niin, että Joonas käyttää vielä puheenvuoron ja tähän putkeen ja sitten se vastaa näihin kaikkiin ja päästään kuuntelemaan sitten Marissan puheenvuoroa. Käykö näin? Hyvä. Joo, no koitetaan sitten pitää lyhyen. Semmoinen kysymys, että tässä on lueteltu näitä leikkauksia, joihin ne kohdistuu, että opiskelijoihin, perheisiin, eläkeläisiin, sairaisiin, tällaisiin, jotka herättää kyllä niin kuin tällaista moraalista suuttumusta varmasti, mutta jonka pohjalta on ehkä aika hankala painosta. Että, niin onko tässä hallitusohjelmassa sellaisia kohtia, tai mitä pidät sellaisina, jotka tavallaan voisi aiheuttaa voimakkainta vastarintaa näin niin alkuun tai jotka kohdistuu sellaisiin ryhmiin, jotka saattaisi panna vastaan sille. Joo. Ehkä mä aloitan tuosta viimeisestä kysymyksestä. Niin, eli no tietysti on jo nähty, että koulutussäästöt on herättänyt ehkä sitä vahvimman reaktion heti alkuun ja mä luulen, että opiskelijaliikennet on yksi niistä näkyvimmistä, jotka tulee esittämään oman vastalauseensa. Se on tietysti järjestäytynyt liike valmiiksi ja käynyt tuota kamppailua jo vuosikymmenten ajan ja saanut siellä myös jotain voittoja aikanaan, että luulen, että se tulee näkymään tulevina vuosina mediassa hyvin ja julkisessa keskustelussa voimakkaasti. Vähän se tuppaa niin olemaan, että sitten juuri ne ihmisryhmät, jotka vaikeimmassa asemassa tässä yhteiskunnassa on, niin niiden puolesta barrikaadeille noustaan kaikkein harvoiten tai ei niin usein ja tietysti ihmiset eivät välttämättä ole itse semmoisessa tilanteessa, että pystyisivät tämmöistä vastarintaa mobilisoimaan ja tässä niin kuin, ehkä se yleinen kysymys on se, että jos 80% ihmisistä saattaa jopa saada jotain positiivista hallitukselta, hallitusohjelmasta ja sen toteutuksesta. Jos niin kuin hyvin käy ja 20% ne, jotka on valmiiksi jo heikommassa asemassa, niin kärsii, niin se ongelma on siinä, että se 20% yleensä tarvii sen toisen puolen niin kuin mukaantuloa siihen kamppailuun ja siksi se vastuu yleensä onkin niillä, jotka saattaa jopa hyötyä tästä hallitusohjelmasta ja sen toteutuksesta. Ja siinä mielessä tämmöisen kansanliikkeen muodostuminen, uuden politiikan, poliittisen liikkeen muodostuminen, politiikan vaatimusten muuttuminen, niin se vaatiikin sitten jotain sellaisia kehityskulkuja, mitkä nyt ehkä suomalaisessa yhteiskunnassa ovat kovin tavallisia olleet. Varsinkaan viime vuosikymmeninä. Siinä mielessä kiinnostava kysymys. Joo. No sitten tästä velasta tietysti Suomen
julkisella sektorillahan on oikeasti nettosaatavia, kun sinne lasketaan koko eläkeyhtiöiden varallisuus. Tosin se on paljon korvamerkittyä se varallisuus, mutta jos otetaan pelkästään valtion sektori, niin silloinhan se nettovelka on huomattavasti matalampi myös, koska valtiolla on myös omaa varallisuutta. Eli tässä mielessä, kun se luku, mitä aina tuijotetaan ja mistä ollaan huolissaan, on se bruttovelka, niin se ohjaa tässä ajattelun kyllä aika väärille urille. Lopulta se, että kuinka paljon valtio, eurovaltio pystyy velkaantumaan nykyisissä olosuhteissa, niin sehän riippuu ihan puhtaasti rahoitusmarkkinoiden reaktioista, rahoitusmarkkinoiden ajattelusta siitä, että onko se tulevaisuudessa maksukykyinen se valtio vai ei, koska se ei Euroopan keskuspankilta voi mitään apuja saada. Eli siinä mielessä Yhdysvallat, Iso-Britannia, Ruotsi, ne, jos ne on velkaantunut omassa valuutassaan, niin ne on aina maksukykyisiä, koska ne pystyy omassa valuutassaan kaikki maksut suorittamaan keskuspankin avustuksella, mutta eurovaltiolla ei ole näin. Joten ollaan niin kuin rahoitusmarkkinoiden talutusnuorassa siinä mielessä. Mutta jos ajatellaan Suomen taloutta, koulutettua väestöä, sitä niin kuin menestyspotentiaalia, tämänhetkistä vaihtotasetta, ehkä niin kuin tulevaisuuden vaihtotasetta, ja velkautumistasoa tällä hetkellä, niin en näe, että moni rahoitusmarkkinatoimija laski Suomen niiden heikoimpien valtioiden koriin. Ja myös tietysti Suomen valtion velkakirjojen korkotaso sen osoittaa myös. Eli tässäkin pitäisi muistaa aina, että kaikki on niin kuin suhteellista ja niin kauan kuin Suomi on suhteessa paremmassa asemassa kuin monet muut valtiot, niin sen rahoitusmarkkinoiden luottamus myös säilyy. Se, että onko pitkällä aikavälillä sitten tämmöisiin rakenteellisiin alijäämiin tai laskennallisiin alijäämiin, niin edellytyksiltä onko se syntymässä, niin sehän on se tämä kestävyysvajekeskustelu, jossa sitten niin kuin tämmöisillä erittäin hatarilla laskemilla pyritään osoittamaan, että tulevaisuudessa, jos tämä meno jatkuu tämän kaltaisena, että talouskasvu pysyy jossain prosentin tasolla, eli 1,7% alempana kuin pitkäaikavälin keskiarvo Suomessa, niin sitten kun me jatketaan tätä kulutusta tällä tavalla, niin sitten varmasti rahoitusmarkkinat ei enää meille luottoa myönnä. Ja tämmöiseen niin kuin oletukseen tämä kaikki sitten perustuu, mutta ei ole niin kuin, mikään ei määrää sitä, että talouskasvu voisi tulevaisuudessa niin matalalla. Tietysti julkisia menoja pystytään jo nyt hillitsemään merkittävästi ja näin ollen periaatteessa voitaisiin ajatella niin, että jos jossain vaiheessa alkaa näyttää siltä, että rahoitusmarkkinoiden luottamus häviää, niin sitten voimme alkaa tehdä demokraattisesti niitä päätöksiä, jotka ajaa alas sitä julkisen kulutuksen tasoa, palvelutasoa ja tulonsiirtoja, mutta miksi me tehdään se tällä niin kuin 50 vuotta ennen kuin se on tarpeellista. Se on erittäin hyvä kysymys, me tehdään se keskellä taantumaa, jossa niin kuin suurempi tilanne edellyttäisi just toisenlaista politiikkaa. Eli niin kuin tällä hetkellä en näe mitään niin kuin ongelmia tässä velkakuormassa ja sen näiden alijäämien koossa, mitä Suomen julkisella taloudella tällä hetkellä on. Kiitoksia, Jussi Apokas. Me teemme niin, että otetaan kevään maissa varmaan.